niin, hyvät ystävät, nyt pääsemme keskustelemaan valtakunnan humoristin ja muusikon elämästä. Tommi Saarela, olet uppoutunut Jopen elämään. Kaikki. Jos myöhemmin kertoo, mitä kaikkea muuta jännää olette tehnyt, joka kertoo siitä, että olet hyvin etabloitunut elämäkertori. Kerro minulle, minkä takia tänne kansantaiteilija kuin Jope, niin miksi semmoista pitää tehdä kirja? Eikö se nyt ole semmoinen hassuttelija laulaja vaan, joka jonkin verran hauskutti telkkariohjelmissa ja muuta, mutta ihan kirjan verran pitää tehdä hänestä tarinaa. Niin minkä ihmeen takia? Sä oot lukenut tämän kirjan? Kyllä. No siis Suomen viihteen suurmies, tai siis sanotaan Suomen viihteen suurmies ja komikon viimeinen jättiläinen. Ja sitten tässä on ajallisia merkkipaaluja osu tähän sillä tavoin, että Jopet Show alkoi siis valtakunnallinen hänen omaa nimeään kantava show alkoi tasan 20 vuotta sitten, jolloin mä tulen Helsingistä päin, niin me etelänkin vetelät opittiin tuntemaan tämän Kemin ja pohjoisen oma poika, siis viimeistään silloin. Se kesti oikeastaan niin kauan. Jopet Show breikkasi Jopet koko maassa, vaikka hän oli tehnyt täällä päin töitä pitkään. Et se oli yksi, ja sitten toinen ajallinen merkkipaalu on paljon surullisempi, eli Jope lähti taivaanrannan taiteilijakaartiin 5 vuotta sitten. Et kyllä tässä tämmöisiä ikään kuin kiinnekohtia on, mutta se, että eihän me Jopea ihmisenä tunnettu, me tunnettiin hänen huumorinsa, ja tämä kirjahan haluaa kertoa siitä koko ihmisestä paljon enemmän kuin hänen työnsä. Tämä kertoo 500 sivun edessä, toki myös avaa hänen työtään mun mielestä. Ainakin mulla räjähteli pää, kun mä kuuntelin tarinoita, miten sketsit syntyi, miten radio-ohjelmat syntyi. Mutta siis hänen elämästään, hänen omasta elämästään tämä kertoo, mitä kaikkea siellä tapahtuu. Olen sun täysin samaa mieltä, hän on varmasti kirjansa ansainnut, mutta se, että mullakin, vaikka mäkin olen tavannut hänet työyhteyksien kautta parin otteeseen, että mä oon ollut jopa siinä tuotantoyhtiössä töissä, mikä Jopet Showta teki, mutta siitä huolimatta mullakin oli hyvin kapea näkemys hänen. Toki teki näitä herkempiä lauluja, enkeliaiheisia lauluja ja muuta on toki kuullut, mutta se, että kyllä tämä avasi monella tapaa niin kuin hirvittävän paljon syvemmälle tämän henkilökuvan, mitä tähän saakka oli käytetty. Niin, siis tässähän on nimenomaan lähtökohta se, että mä en ollut mikään Jope-tietäjä, fani eikä dikkari, joka sai tämän kustantajalta tämän idean, ja tavallaan mun piti lähteä tutkimaan tätä alusta asti tätä juttua. Se oli tässä niin kuin se mun näkökulma, että tästä teoksesta ei tarvitse pitää, tai siis sanotaan näin, että tästä teoksesta voi pitää pitämättä Jopen tyyppisistä huumorista. Tämä on siis pohjois-suomalaisen työläisperheen, ison työläisperheen kasvatin tarina, joka oli koulussa kiusattu, poljettu, hyljeksitty, ja sitten hänestä tulee kaikkien kaveri, tasavallan presidentin kaveri. Et se on niin kiehtova tarina, niin tässä on niin inhimillisiä vaiheita, tosi hauskoja kohtia, vähemmän hauskoja kohtia. Tai jotenkin niin kuin, se nyt sattuu olemaan viihdeammattia harjoittava suomalainen mies, joka sitten edesmeni. Mutta tämä on tämän kirjan lähtökohta, unohtamatta sitä, että uusimmassa lehtihaastattelussa kehuttiin sitä, kuinka tämä oli 500 sivun Jopet Show, eli siellä oli haastattelija naurannut kuulemma näille tarinoille, joita kerrottiin sitten näistä sketseistä. Kyllähän nämä on tässä, totta kai tässä on huumoria paljon, ja siinä on selitetty myöskin näin niin kuin itsekin amatöörihuumorin tekijänä, niin kiitollisena näkee, miten ammattilaiset sitä tekevät. Mutta pitäisikö meidän mennä sillä lailla juurille, kun sä mainitsit, että hän on vaatimattomista oloista Kemistä ja kuitenkin niin kuin ajautuu tekemään valtakunnan tason huumoria, siis ensinnäkin huumorin tekeminen on hirvittävän vaikeaa, se ei ole suinkaan, on paljon
helpompaa saada ihmiset itkemään kuin nauramaan. Se, että vaikka näytelmässä pannaan lapsi kuolemaan, niin ei ole yhtään kuivaa silmää yleisössä, mutta koitapa saada heidät nauramaan spontaanisti, niin muuten kuin joku kyltti saattaa naurua nyt, niin se on todella paljon vaikeampaa. Että se vaatii sekä rytmitajua, intuitiota ja ymmärrystä ihmisyydestä, eikö vaan? Joo, ja se vaatii niinku kokemusta, testaamista, koska siis Jopehan lähti ihan pystymetsästä tähän hommaan pohjoisessa Karvalakki-baareissa 16-vuotiaana. Siellä siis, miten siellä selviää hengissä sieltä lavalta, että hänen piti opetella sanomaan sen viimeinen sana, kun se känninen yleisö kuuntelee sieltä. Se on ollut niin kova koulu, mutta se oli tavallaan, hän testasi sitä materiaaliaan siellä sillä tavoin, että niin kuin vuosikausia valtavirroista, valtateista syrjässä hän ikään kuin kehitti sitä, että mikä toimii, millaiseen yleisöön ja mikä ylipäätään toimii. Mä luulen, että se on varmaan osa hänen taikaansa, että hän niin kuin pääsi vähän niin kuin piilossa kehittää sitä taitoa, koska kirjastakin välittyy se, että miten raju polku se on ollut mennä yleisön eteen opettelemaan sitä touhua. Se on jotenkin ihan mieletön tie. Ja sitten just tämä Jopen tausta, no, hän tulee niin semmoisesta suvusta ja perheestä, jossa kaikki oli kielestä maailmaa revittyjä. Eli veljet oli varsinkin huumorimiehiä, mutta Jopessa se jalostui vaan pidemmälle plus musikaalisuus. Ja toisessa veljessä Sepossa, josta tuli sitten myös Jopen Vaisapari pitkiksi ajoiksi, niin heissä tämä musikaalisuus ja huumori. Hän teki siinä alkuaikoina, oli radio ja muuta projekteja, missä oli sitten tosiaan kavereitakin mukana. Suuri yleisö tuntee vain Jopen, eikä ketään muuta, kenen kanssa hän tekee. Tämä veljenkin rooli on kiinnostava tässä, mutta miten tämä musikoksi ajautuminen, sekin, että onkohan kuitenkaan Sibelius-lukiota ei ole käynyt, vaan jotenkin muuten oppinut soittamaan ilmeisesti. Niin, no sitäkin käydään jollain lailla tuossa läpi. Kyllähän se oli sitä bänditouhua, että veljen ja kavereiden kanssa soitettiin. Ja Jopehan soitti niin 5-6 soitinta silleen auttavasti tai aika hyvinkin. Ja hän päätti tulla, hän aina ilmoitti, että soitan rumpuja, bassoa, kitaraa, haitariakin ja fonia ja huilua. Ja fonissa ja huilussa aion tulla aika hyväksi. Ja esimerkiksi sitten kun Eskuloeri, joka oli Jopen kotijumala aivan yli muiden, siis kaikella tavalla sekä siinä taiteellisessa että huumoripuolessaan, niin Jope opetteli soittamaan huilua vain siksi, että koska hän imitoi Veskua, niin hänen täytyy osata soittaa huilua niin Veskua. Tämä on kiinnostavaa, että otat tuon Veskun tuossa esille, koska hänessähän on vähän samaa, että hän on sekä valtakunnan humoristi, mutta on ainakin intohimo ja haluaa olla myös vakavasti otettava taiteilija muillakin sektoreilla. Mulla tulee mieleen toisena vastaavaisena tässäkin kirjassakin esiintyvä Juise, joka sitten tavallaan tämmöisenä klovnina lähti liikkeelle ja hänet sitten lopulta hänenkin pääsi linnanjuhliin, eli tuli semmoinen, hänellähän kävi niin, että niin kuin Loirillakin, että se ikään kuin tämmöinen niin kuin, lopulta yhteiskunta hyväksyy heidät vakavasti otettavana taiteilijana, olivat he sitä tai ei, mutta heidät ainakin ryhdyttiin semmoisena kohtelemaan. Jopen kanssa ei oikein käynyt samalla lailla, että hän tavallaan joutui ehkä enemmän tappelemaan sitä mielikuvaa vastaan, vai mitä sinä? Hän joutui tappelemaan sitä, se on jotenkin niin kuin jopa traagista, että se oli mulle ehkä kirjan suurin yllätys, kun mä siis haastattelin noin 30 henkilöä Jopen lähipiiristä, ammattiveljiä, työnantajia, siskoja, ystäviä lapsuudesta ja myöhemmältä. Se mieletön arvostuksen jano niille vakaville tekemisille. Ja Jopellahan se lähti kääntymään uran myötä siihen, että hän yhä vähemmin osasi ikään kuin ottaa vastaan kiitoksia siitä huumorista, jonka mestari hän oli. Ja hän olisi halunnut saada arvostusta niille vakaville, eli herkille lauluille lähinnä, mitä hän teki. Ja toinen, mitä hän teki, hän alkoi tehdä vakavia TV-rooleja, elokuvarooleja myös, ja onnistui niissä aika hyvin. Ja se olisi ollut hänelle niin kuin
rakas tie. Ja näistä lauluistahan he tappelivat levytuottajan kanssa joka levyn kohdalla. Eli levytuottaja Ile Vainio, jota voisi pitää Jopen löytäjänä siitä huolimatta, että hän löysi M.A. Numminen ja Sakari Kuosmanen löysivät hänet Kemistä, niin M.A. Numminen viittasi sitten Pedro Hietaselle, joka oli levyyhtiössä töissä, että kuuntele tämän kaverin demo. Ja Pedro kuunteli ja sitten tehtiin levy. Mutta mä pidän Ile Vainiota Jopen löytäjänä siksi, että Emissä, jossa Pedro toimi, niin ei ymmärretty sitä Jopen potentiaalia, arvoa, ja osattu markkinoida, myydä tai aika oli väärä tai jotain. Se oli 89 levy. Ile Vainio ymmärsi, näki Jopen Kuopion huumorimusiikkifestivaalilla 90. Jope voitti sen kisan. Ile Vainio oli sattumalta puheenjohtaja tuomaristossa, en tiedä vaikuttiko, mutta hän näki, että tässä on Suomen huumorimusiikin tulevaisuus. Ja kun Jope on tehnyt noin 30 albumia, niin 20 niistä on myynyt platinaa tai kultaa, niitä on myynyt 500 000, ja ne on kaikki Ile Vainion tuottamia. Mitä mä olen sanomassa Ile Vainiosta? Se puhuit, että hän löysi sen, mutta sitten mennään jostain. Niin, no, ihan sama, me päädyttiin ihanaan paikkaan. Siitä arvostuksen janosta, siitä, että Ile Vainion kanssa tapeltiin joka levyssä. Tämä oli sun kysymyksesi vastaan. Joka levyssä, että Jopella oli aina kun hän tuli studioon, niin jos hänellä oli jotain valmiina, niin herkät laulut. Ja tehdään nämä. Ja äänittäjä, tuottaja Asikainen soittaa aina hätäpuhelun sinne Pitäjänmäen komentokeskukseen, että tämä on nyt täällä, tälle ei ole ideakaan, mitä meidän pitäisi tehdä. Eli herkät laulut oli, ja Vainion kanssa oli sovittu, että yksi kaunis laulu per levy voidaan sietää, ei enempää. Kansa ei ole valmis kuuntelemaan enempää. Ja mä myönnän, kun mä oon kuunnellut koko Jope-tuotannon läpi, että se on, ne vähän siellä särähtelee, kun siellä on hylämansikkia ja vaikka mitä kappaletta, ja sitten sieltä tulee joku niin tuskaisen pateettinen balladi, että se kääntyy vähän niin kuin, mä komppaan ikävä kyllä joudun sitä Risto Asikaisen Vainion juttu komppaamaan, että se vähän kääntyy tahattoman komiikan puolelle sen patetian määrällisiä. Niin, olisi pitänyt varmaan sitten tehdä jollain toisella taiteilijan nimellä tai sitten ihan erillinen albumi vaan sillä, eikä sotkea niitä keskenään. Ehkä näin hyvä idea, ja hän teki sitten yhteistyössä loppumetreillä parikin levyä. Yksi oli tribuuttilevy, joka, no ei se ole vakava. Siis siinä tavallaan aina Jope on jonkun ääni ja tekee pastissin siitä. Ja kun kysyit Juisesta aiemmin, niin kuvaavin esimerkki on tällä tribuuttilevyllä sen kerran jos toisenkin, joka kuulostaa sille radiosta, tai levyltä, että Juisen biisi, siinä on kaikki elementit, mitä Juisen biisissä on, ja Juisen ääni. Ja se on Jope Ruonansuun teksti, Jope Ruonansuun sävellys, sovitus ja Jope Ruonansuun ääni. Se kertoo kaiken siitä tavattomasta paneutumisen ja faniuden määrästä, mitä Jope kunnioituksen, ystävyyden määrästä. Hän teki niin tarkkaan Juisen pastissa, ja se biisi on niin lähellä plagiaattia kuin voi olla, ja todella kaukana plagiaatista. Se on siis aivan itsenäinen teos, mutta se on se, minkä Juise olisi tehnyt. Se on hämmästyttävä. Kerran jos toisenkin kuunnelkaa, se on käsittämätön. Siinä on kaikki ne Juisen elementit. Heillähän oli muutakin yhteistä. Heillä oli alkoholismi, ylipaino, iskuvalmiit insuliinikynät molemmilla. Tämmöinen paljon yhteistä. Ainoastaan se, että Juise ei kantanut painoasioista huolta. Hän sanoi Jopelle, että no, mitä väliä onko ihminen yli- tai alipainoinen, kun hän on tasapainoinen. Hämmentävä tavalla Jopen, tai toisaalta kertoo Suomen pienistäkin viihdepiireistä, mutta eihän nämä keskenään nämä herrat, nämä enimmäkseen herroja tässä, niin herrat leikkisi, ellei heillä olisi selvästi jotain
henkilökemiallista yhteyttä ja muuta. Mutta Pirkka-Pekka Peteliuksen keskeinen rooli siinä televisiokuvioissa minusta on kiinnostavaa. Kertoisitko, miten se Pirkka-Pekka Petelius tähän, nyt sä mainitsit tuossa jo Emma Nummisen ja Pedron ja monta muuta legendaa, mutta miten PPP istuu tähän kuvioon? No mä haastattelin myös PP:tä ja itse asiassa se jäi vähän hämäräksi se, että miten hän Jopen bourasi, koska Jopehan ei ollut TV:ssä. Hän breikkasi siis teki ensimmäisen oikeastaan TV-sketsinsä Peteliuksen kanssa vuonna 1992 Neurovisio-ohjelmassa. Mutta se meni käytännössä niin, että puhelin soi Ruonansuilla kotona, lankapuhelin, ja siellä oli Pirkka-Pekka Petelius, tervetuloa Helsinkiin, ruvetaanko tekemään sketsiohjelmaa. Eli jostain hän oli tämmöisen... Ei varmaan saanut kovin pitkään taiputella, voisi kuvitella. No ei, koska siis Jopehan oli älytön Pirkka-Pekka-fani. Hän oli katsonut Velipuolipuuta otollisessa iässä, ehkä teini-iässä todennäköisesti. Ja kaikki, jotka oli nähneet Velipuolipuun, niin oli tietenkin Peteliuksen faneja. Ja sitten hän teki puolisen tusinaa sanoisin yhteistä TV-sarjaa. Siinä nimet vähän vaihteli, oli Herra 47 yhden sarjan nimi ja Hömppäveikot oli yksi. Sitten oli Ruonansuet Petelius. Myös näin päin kerran. Siis sarjan. Kiinnostavaa. Joo. Ei mene aakkosjärjestyksessä ole meidän kuvareksi, niin väärinpäin. Niin. Menee se aakkosjärjestyksessä, R tulee ensin. Mutta se kääntyi näin niin, päin, että Petelius antoi silleen kunniaa. Mutta olihan heillä vaikeaa. Petelius oli teatterikoulun käynyt ammattinäyttelijä ja kesti jonkin aikaa, että hän tajusi, että Jope on täysin luonnonlapsi, niin kuin pystymetsästä. Ja ne on koomisia ne tavallaan, että miten päästään töihin, koska Petelius oli tottunut muiden kavereiden kanssa, jotka oli teatterikoulusta ryhmiksestä, mistä milloinkin, että kun kuvaus alkaa tai toiminta ylipäätään kuvaustilanteessa alkaa, niin näyttelijä on valmis ihan omasta tunnetilastaan piittaamatta. Se menee siihen. Jopepa ei ollutkaan sellainen, vaan Jopea piti petkuttaa, houkutella, piti juoda kahvia. Esimerkiksi 1,5 tuntia otetaan kahvia ja jutellaan niitä näitä. Ja tietysti Peteliuksella mennä sinne hermo ja kuvausryhmä odottelee ja maskit on jo päällä ja valot on päällä, hehkuu ja siinä vaan jutellaan. Ja Petelius ikään kuin valmistelee Petaa, niin kuin, että saadaan tästä kaverista kohta se irti, mitä me ollaan tästä hakemassa. Ja sitten kun tämmöinen jonkun 1,5 tunnin keskustelun rupattelu on käyty, ja Petelius sanoo, että no niin, nyt eiköhän lähdetä. Niin Jope, en taida tänään viittiä, ei oikein huvita. Ouch, tuotantoyhtiö kiittää. Mutta siis näitä levyäänityksiä, niin kuin totesit, niin aina ei ollut valmista ollenkaan. Mutta tässä TV-sarjan kanssa tietysti ongelma se, että pitäisi pystyä, jos ottaa useammasta eri kuvakulmasta vaikka, niin pitäisi pystyä samaa niin kuin tässä kirjassa kuvaat, niin sanoa sama sitaatti 2 kertaa samalla lailla, niin sekin tuntuu olevan hänelle mahdotonta. Että se improilu ilmeisesti jatkuu koko ajan. Se jatkuu ja se jotenkin mennyt jakeluun. Ja en mä sano sitä pahalla, mutta siis se sama viestihän tuli sekä elokuvamaailmasta että TV-maailmasta, että Jopen kanssa oli vaikea työskennellä tästä syystä, että hän ei halunnut ymmärtää sitä jatkumoa, että me kuvataan sama kohtaus eri kulmista ja sä et voi olla kääntyneenä tonne päin. Ja siis kaikki pikku asiat pitää ottaa huomioon, puhumattakaan repliikeistä, että sä et voi vetää mitä tahansa, koska tämän kohtauksen täytyy johtaa seuraavaan kohtaukseen. Ja esimerkiksi kun Jopet Showta alettiin tehdä 2000-luvulla, niin siinä oli monta tärkeää juttuja. Oli se, että se oli petetty ensinnäkin Jopelle. Jope oli ohjelman talentti, jolloin piti ensinnäkin valita taitavia näyttelijöitä mukaan, mutta tuntemattomia, koska ei haluttu viedä sitä happea tältä talentilta. Ei vierikkoa, ei pääkaupunkiseudun vaan kunnon sidekick, joista kukaan ei tunne. Ja sitten löydettiin Mika Räinä Oulusta ja Jukka Toivonen Tampereelta. Hyviä näyttelijöitä, mutta uusia kasvoja.
Ja hehän oli kinkkisen paikan edessä sitten, kun tämä yksi lasettaa menemään omiaan, vaikka oli just sovittu ennen kuvausta, harjoiteltu, että miten tämä menee, niin hänellä olikin eri versio, kun kamerat lähtee. Sitten he seivailee, veippailee siinä ja koittaa saada sen sketsin niin maaliin. Pikkasen liioiteltua, mutta tällaisia nämä kaikki kertoo, että meidän täytyy uskoa, että tässä on totuuden siemen mukana. Koska TV-maailmassa oli sama. Petelius aloitti elokuvauransa ihan samoihin aikoihin. Anteeksi. Jope aloitti elokuvauransa samoihin aikoihin kuin Peteliuksen kanssa TV-uran. Eli Timo Koivusalo ongasi hänet Valkokankaalle ja hän sanoi siis samaa, että silloin kuvattiin vielä filmille. Niin, siinä joo, totta, se maksaa tosi paljon. Se maksaa paljon, se on aina kertalaaki ja roska. Ja sitten nämä kaverit keksi vielä sen, ja Timokin oli noviisi silloin, siis hän ei ensin edes ohjannut, hän oli vaan siinä pääosana sitten pekkona. Sitten tokasta eteenpäin hän ohjasi nämä, missä joku oli mukana. Niin kun toinen pudotti toisen siinä kohtauksessa, eli heitti jotain hölmöjä ilmeitä tai vääriä repliikkejä, toinen putoaa, ei voida käyttää. Nyt otetaan kunnolla, niin osat vaihtuu. Toinen kosti. Eli sitä filmiä meni niin kuin roskiin aivan älyttömän. Tuossa sivumennen mainitsit Juusen kohdalla, että Jopella oli terveydellisiä ja itse aiheutettujakin haasteita siinä. Kuulostaa toi keikkaelämä todella hurjalta ja rankalta, varsinkin vielä kun hän vielä, niin kuin totesit, niin piti kiertää maakuntia ennen kuin sitä ikään kuin suosiota sai. Mikä sun, niin kuin, osaatko yhtä arvioida, että mikä sen merkitys oli näiden terveys- ja alkoholiongelmien kanssa siitä, että ruokkiko ne hänen luovuttaa vai oliko ne riippana? Miten se on? Tämä asia, mitä sä et ehkä just tuolla tavalla tuossa kirjassa taida käsitellä. Mutta niin, kun se samalla tavalla niin karmea asia kuin se koulukiusaaminen oli, niin sitten lopultahan sehän oli Jopelle polttoainetta. Näin tulkitaan. Tämä ei ole ihan mun oma teoria, tämä on Mika Räinän tarjoama teoria, mä ostan sen. Hehän puhuu syvällisiä siis noin 5 Jope-showkauden ajan, koska kuvaus oli aina pitkä aika, kun odotetaan seuraavaa kuvaa. Ja piti kahvitella myös. Kahvitella, niin. Luova sessio. Joo, tavallaan, että he oli ne raneviikset päässä, heillä oli ne ja poliisivaatteet päälle ja he puhuivat syvällisiä elämästä. Niin tavallaan hänelle syntyi se kuva. Unohdin nyt kysymyksen. Niin, hän oli siis terveysongelmia, pahoinkin terveysongelmia, varsinkin loppuelämässä. Mä olin tulossa terveysongelmia, niin. Mutta siis niin alkoholista, joo. Mutta siis mun piti vaan kierrä vähän kaukaa. Ne on tietysti osittain viina aiheuttaa nyt terveysongelmia. Joo, eli siis se kiusaamisasia oli hänelle niin sellaista polttoainetta, että hänen asenteensa oli se, että jos hän ei pääse jalkapallojoukkueeseen, niin hän rupeaa mestariksi jossain toisessa lajissa. Ja tavallaan, että meillä ei ehkä olisi hänen kaltaistaan, jos häntä ei olisi kaltoin kohdeltu nuorena. Tämä ei kuitenkaan nyt ole kehotus koulukiusaamiseen. Tämä ei ole. Hän kampanjoi myöhemmin sitä vastaan ja vähän maalasi myös itsensä nurkkaan siinä olemalla valtakunnan virallinen kiusattaja. Hänestä tehtiin semmoinen ja se oli hänelle vähän epämukava rooli. Mutta alkoholi oli polttoainetta. Se on selvä, siis yhtä paljon vielä enemmän. Ja se oli niin sen huumori, se oli ideoinnin polttoainetta. Keikkaelämässä se oli sitä. Yleensä kun tultiin keikalle, niin ensin inventoitiin minibaari, ja kun se oli inventoitu, sitten mietittiin, mistä saadaan ämpärillinen Fernet Brancaa, ja käytiin keikkakin tekemässä. Ja se on niin kuin hämmentävää, että kun Jope itse sanoi, että ennen kuin hänellä sitten haima alkoi reistää kunnolla, että 95% mitä mä oon tehnyt, niin mä oon tehnyt kännissä. Tai sitten hän on sanonut, että hän oli 300 päivää vuodessa kännissä. Niin se, että hän ei vetänyt keikkoja pystyyn, niin kuin ammattikielellä sanotaan, eli hän hoiti ne aina. Hänestä ei tullut ikinä niin rapajuoppua, vaikka hän oli väistämättä alkoholisti ja se suhde oli ongelmallinen. Että siinä on jännä ristiriita. Ja ristiriita on myös siinä, että hän antoi silloin
Haima-operaation jälkeen lehdissä mä oon tutkinut kaikki maailman lähteet, mitä löytyy, ja kuunnellut hänen kavereitaan, niin hän antoi lausuntoja, että hän on lopettanut ja hän juo vain nollakaljaa ja näin ja noin. Tämä ei ihan pidä paikkaansa. Hänellä säilyy se suhde siihen kuningasalkoholiin koko elämänsä ajan. Kyllä se rauhoittui, mutta hän pystyi jotenkin alkoholistina pitämään sen sitten aisoissa. Kerro tähän loppuun vielä, kun tämä teoksen on mahdollista, mun ymmärtääkseni nimenomaan se, että sä oot päässyt lähipiiriin keskustelemaan. Et on todella, kuten totesit, 10 ihmisiä on haastateltu, mutta erityisesti hänen leskensä hänen on ollut avainroolissa, eikö vaan, että tämä sitten näinkin auki on tämä Jopen elämä saatu. Mikä hänen roolinsa tämän kirjan syntymisessä sitten oli? No siis leski oli tavallaan se, joka päätti, mitä julkaistaan. Hän oli niin kuin tämän teoksen autorisoija. Hän oli, koska meiltä puuttu päähaastateltava päähenkilö, niin hän oli se, jolta sitten tuli se hyväksyntä. Että sinänsä hyvin tärkeä, ja mun suurin pelkohan oli se, kun mä aloin siis Mari Ruonansuun, jonka kanssa Jope oli 4 pitkää parisuhdetta elämässään. Toisesta oli 1 lapsi ja sitten Marin kanssa 2 lasta. Ja hyvin lyhyen aikaahan Mari lopulta jakoi Jopen kanssa elämää, toistakymmentä vuotta. Ja sitä ennen oli tapahtunut vaikka jos mitä, ja nimenomaan sitä ennen oli tapahtunut. Joten kun mä tutkin Jopen menneisyyttä, niin kyllä painiskelin ja pelkäsin koko ajan sitä, että ai hitto mitä, nyt voi, että mitä leski sanoo, mitä mä voin kirjoittaa. Mutta Marin kunniaksi on sanottava, että hän sitten luki sitä käsikirjoitusta ja kuuntelen niin kylmä hiki otsalla, että mitä tässä tapahtuu, että mitä tähän jää. Sitten hän aina sanoi jostain kohtaa, että mä en nyt Tommi tosta oikein tykkää. Tai sitten, että mä en tykkää miten sä sanot tuon, tällaisia. Ja aina lopuksi tuli tämä, että noin se varmaan meni. Annetaan olla. Ja tavallaan, että hän ei antanut sen oman makunsa ratkaista, että millainen teoksesta tulee, vaan hän niin halusi, että teos on silottelematon, sensuroimaton, ehjä elämäkerta, eikä mikään niin jalustalle. Siinä oli se pelko, että siinä käy niin. Mutta samaan aikaan tämä on myös kunnioittava teos. On vahva ulkosuositus teille kaikille. Nyt minun täytyy kohta ohjastaa sinut signeeraamaan kirjoja tuonne kirjanmyyntipisteeseen. Oletatko, että osaan kirjoja? Kyllä, sinä varmasti osaat kirjoittaa myös oman signeerauskirjasi. Annanko raikua tapulit Tommille? Tämä on mahtavaa. Kiitos.